Hei, tervetuloa harjoittelemaan kuljettajan tutkinnon teoriakokeeseen tällä TOT-harjoitteluohjelmalla. Valitse ensinnä täältä aloitussivulta kieli. Valinnat riippuvat käytössä olevasta ajoneuvoluokasta. Ajoneuvoluokan voit valita tästä luokkaikkunasta. Ajoneuvoluokan mukaiset harjoitteluosiot vaihtuvat ajoneuvon mukaisesti. Näitä osioita kysellään sitten tuossa varsinaisessa tutkinnossa ja voit harjoitella tästä painamalla napeista harjoitusosiota ja opetella sen mukaisia kysymyksiä ja vastauksia. Kun olet valmis vastaamaan, voit mennä kokeeseen tästä napista. Esimerkiksi teoriakysymyksiä voit harjoitella eri sarjoina. Ja kuvasarjoja löytyy myös tällä valitsimella ja riippuen ajoneuvoluokasta harjoitteluosiot vaihtelevat ja myöskin kysymysten määrät aina ajoneuvoluokan mukaisesti. Kun olet osioita harjoitellut riittävästi, mene tutkintoon ja täältä löytyvät tutkinnon vastausajat, tehtävien väittämät, teoriakysymysten aihepiirit ja maksimivirheet. Voit valita kokeen tunnin vastausajalla, mikäli täytät siihen kuuluvat vaatimukset. Normaalisti käytä puolen tunnin vastausaikaa ja aikapalkki on valittavissa, mutta varsinaisessa kokeessa aikapalkki ei ole käytössä. Mennään suoraan tuonne tutkinto-osioon. Eli varsinaisessa tutkinnossa sinä voit valita mieleisesi vastauksen tai vaihtaa sitä. Jos et ole varma vielä tässä vaiheessa mitä vastaisit, voit merkitä tehtävän. Merkintä näkyy tuossa olevana vihreänä täppänä ja seuraava napilla voit valita seuraavan tehtävän. Ykkönen on siis vielä vastaamatta. Tehtävä on kuitenkin katsottu, mikä näkyy mustasta väristä ja hieman harmaampana näkyvät nämä vielä läpikäymättömät tehtävät. Seuraavaa ei voida valita ennen kuin olet tehnyt valinnan tai merkinnyt vastaamattomaksi. Näin edeten käy tehtäviä läpi, kunnes kaikki tehtävään kuuluvat aihepiirit ja kuvasarjat on käyty läpi. Sinulla on aina aikaa kokonaisuudessaan puoli tuntia tähän kokeeseen. B-kokeessa on 60 tehtävää ja olet nyt 7 numerossa. Vastataan nämä teoriakokeet tästä C-vastauksilla. Ja 10. B-luokassa on liikennemerkkikysymys. Siinä on samantyyppinen mahdollisuus vastata tai laittaa merkityksi, jonka jälkeen alkaa kuvasarjat, mikäli ne kuuluvat kokeeseen. Ensimmäisenä oli väittämä, jonka jälkeen vastaat kyseiseen väittämään. Kyllä tai ei. Ja menet sitten seuraavaan tehtävään. Näin edeten käyt kaikki 60 tehtävää läpi. Vastausaika oli puoli tuntia. Tästä voidaan escapeillä poistua ja valita tuo aikapalkki käyttöön kokeeseen, jolloin näet täältä jäljellä olevan vastausajan ja täältä palkista näet jäljellä olevien kysymysten määrän.
Jos sinulla siis aikaa kuluu nopeammassa tahdissa kuin jäljellä olevia kysymyksiä, niin pitäisi kiihdyttää vastausten määrää. Näin edeten siis vastaat kokeeseen ja kokeen jälkeen saat palautteen väärin vastatusta kysymyksistä. Kun sitten olet valmiina menemään kokeeseen, niin voit vielä tuolta käydä Trafin sivulta katsomassa heidän ohjeensa. Onnea kokeeseen!